Miten sä muistat siellä välissä, että jäi makaan kaulalle? Mä painoin alustimelle koko ajan ylävartalo pystyssä. Tärkeä on se linja, että se laukkaa ja sä löydät sen linjan sieltä kanssa. Samalla kun Katja tekee, että vähän ajoista ne vasemmalle, jotta pääsee jo kääntämään tänne kulmalle. Ulkopuoli, ylävartalo pystyy, hyvä, rauha. Vasemmalle, oikein. Ja sit katot jo kulmaa, kääntyy. Vasen puoli, vasen pohje. Ja muistetaan sitten, että käytät vähän enemmän pohkeita. Se jää liian paikalleen. Suoraan. Ja sit tulee se kelta, valkoinen pysty ja okseri. Suoralla linjalla, että onko se vielä vinoalle? Keskelle tai vähän oikea reuna. Hyvä. Vasen puoli. Okei. Okay. Ja sit taas pitkää sivua pitkin niin, että löydät hyvin keskelle sinne kapeelle. Sisäpohjan läpi. Oi, hyvä. Oikein. Apua! Mä oon taas esteeriä, nää kulmat on sulle pahoja. Ehtävä loppu, niin mulla pitää olla ehkä suunnitelma, että mihin sä menet viimeisen esteen jälkeen.